Heipä hei! Arvatkaa mihinkä ollaan nyt matkalla. Teemu menee ekaa kertaa elämässä. Voitteko muuten uskoa? En ole ikinä ollut koskaan erämessuilla. En minkäänmoisella erämessuilla. Nyt mennään Riihimäen. Erämessut on tarpeeksi lähellä. Turusta hyökätään. Tänään on perjantai ja kello on... Oho, mikä se mennään? Forsaa. Täällähän on Forsaa. Siis lausuttiinkaan. Panna tuohon viereen se, miten Forsa lausutaan. Kaupungin nimi on Forsaa. Pitää keskittyä liikenteeseen välillä. Niin, erämessuille. Keli on kiva tämmönen, ei ole liian kuuma. Mennäs tulla hellepäivämään tämän hikoinen siellä, että ei ole kiva juttu, mutta käydään vähän katsomasta, mitäs kaikkia erämessuilla on. No totta kai mä nyt tiedän se, mikä uutinen on siellä on. Näyttelijät on vähän väsyneitä aamulla ja asiakkaat on taas väsyneitä vähän niin loppupäivästä. Tehän on messujen normi-idea. Mutta kyllähän me nyt mennään katsomaan vaan siis, mitä kaikkia kivaa siellä on ja jututtamaan vähän ihmisiä ja yrityksiä ja niin edespäin. Ja käydään totta kai kaikkien tuttujen osastoilla ja sitten syömässä. Ja sitten painetaan takaisin äkkiä pois, ennen kuin alkaa iltahulinat. Mutta nyt Forsasta kohti Riihimäkeä ja sitten hyökätään sisälle. Mahtavaa messupäivää! On porukkaa, Herran Jumalaa. Tää on vasta auennu. Hän rupee ahistaa, täällä on ihan kauheasti ihmisiä. Huhhuh. Minnekään tänne saadaan parkkiin vaan. Ehkä joku opastaa. No niin. Vihdoinkin päästiin parkkiin. Täällä on ihan hulluna ihmisiä. Saa nähdä, nyt jännittää. Nyt mennään katsoa mitä löytyy. Mähän laitoin Instagramiin eilen juttua, että tavataan Repo Extreme-osastolla kello 12.30. Nyt jännittää, että onko siellä 3 ihmistä vai 30. Se leviää tässä päivän mittaan. Nyt kohti portteja. No niin, päästiin lipun tarkastukseen. Täällä onkin ihmefestivaali. Täällä ei ole mitään hukaa tarkastaa mun reppuja. Outo juttu. Olis kannattaja. Kuulki kädet puskas. Minnekähän nyt mennään? Mä en mitään karttaa kattoo. Näytän tuohon suuntaan. Täällähän näköjään on tämä Toha-vaapu, missä käytiin silloin, vaan video muuten viereen, niin käytiin naapuri Arton kanssa kalastamassa, niin kuhja silloin. Toha-vaappoja käytettiin. Nää on peukkoa tuolta. Sitten mentiin. Ei ne meitä huomannut. Hyvä. Seuraa, täällä on kauheasti kaikkia. Herran Jumala. Eräkolmio. Oi voi. Mikäs teiltä tuolla on? Se on joku alkuperäinen. Olis kannattanut varmaan katsoa se aluekartta täällä ensiksi. Eikä tämä niin iso voi olla. Paitsi johon tää on kyllä kansainvälinen. Kai täällä nyt on paljon silloin. Nyt päästiin näköjään tämmöselle oikein niin osastoja. En mä tätä mitään saa mennä kattelemaan. Aseita on hirveästi. Ei siellä oikeastaan suoraan ole. Kivääri. Jes. Käsittääkseni tämän kulman takana olisi Repo Extreme. Käydään katsomassa. Morjesta. Morjesta. Mä löysin teidät. Hyvä, hyvä, että löytyy. Terve. Onhan täällä tuttujakin. Suomaa ei tunnekaan. Morjesta. Hei, terve. Okei, näin. Silvonen morjesta. Teemu. Terve. No niin. Mites täällä menee? Täällä menee hyvin. Mahtavaa. Hyvä, kauppaa tullut. Päivä käyntiin. Niin joo. Oli kauheat jonot tuolla. Oliko? Hän olisin kääntyä pois jo. Ei. Ei ollut kaukana. Ei mä tommosen kauheasti ihmisiä ja autoja. Mihinkään asti lee. Huhhuh. Hyvä, että väki on tulossa. Ja mä mukaan tuli ajoissa. Niin. Joo. Puoli tuntia jonotin tuolla. Kyllä. Se oli hurjaa. Olis porukkaa eilen. Oli, joo. Hyvä. Hyvä hullinta oli. Joo, kyllä. Tosi hyvin oli, mutta... Sanotaan, että varmaan enemmän olisi ollut tai voinut olla, mutta tuota, myyntiä kävi. Kyllä. Ihmiset, tuli paikalle, niin osti. Jaa, että myytte täällä oikein? Joo. Eikä vaan näytellä? Ei olla vaan näytillä. Okei. Okay. Hei, mehän puhuttiin.
Niin mä kuulin, joku laittoi Instagramissa, että tulee joku uusi. Mulla ei ole mitään tietoa. Joo, se on ollut. On nyt heinäkuun lopulla tulossa meille myyntiin tämmönen kevyt puku. Okei, eli kesäksi. Joo, niin kuin se on ollut pikkusen vähän kuuma nimittäin se. Joo. Joo, eli se on niin ohut. Puuvillainen on kyllä, että tuota, vaikka on kuinka lämmin, niin hän on kyllä ihan. Voi miten, hän. Se, hän, kyllä. Hän on kyllä ihan. Valtaatko sä myydä ollenkaan näitä? Kyllä. Ja hyvältä kuulostaa. Joo, siinä on vahvikkeet löytyy olkapäältä, eli tuolla on sitten pieni. Pieni kalvo, että jos vettä sataa, niin ei heti. Niin kuin se on ollut ongelma vähän sen hetkinen, niin. Mä muistan mitään nimiä nyt. Joo, ei se mitään. Naruska. Naruska on tämä valkoinen. Niin, ei kun se, mikä se on se Karelia. Joo, tämä kääntö. Niin se on vähän liian kuuma niin kuin siinä kyykyjahdin aikaa, mutta nyt tämä on sitten loistavaa. Kyllä, että sillähän se on, että meille on tullut viesti, että olisipa jotain muuta kuin sitä kalvopukua, niin totta kai niin. Me halutaan vastata siihen sitten sillä, että nyt on puuvillainen luonnon kuitu. Niin. Mutta mä oon ehdottanut kauan aikaa jo, että semmoinen, kato, ihan niin kuin tämmöinen joku tekninen niin, paita. Kyllä, se on meillä, se on meillä työpöydällä. Ei voi olla, että on näin kauan, kato, kun mä joudun pitämään sitä härkimää paitaa päällä. Niin. Tää on myös yksi kappale minulla tässä tämä. Niin tulossa? Tulossa. Okay. On punainen, sitten tulee vihreä ja sininen vastaava. Okei, okay. Eli vähän semmoista. Laajenee, hyvä kyllä. Juttu, hyvä juttu. Kyllä. Tää on kyllä varmaan loistavaa. Ja tää tulee myyntiin nyt. Joo, miltä housut vaikutti? Koko oli ok. Myynti on. No. Palvella asiakkaita ei. Mä jäin ihan paitsi on saman tien. Okei. Okay. Oikein se osoitteeseen viestini. Hienoa. Saiko sä kauppaa? Tuo on, kun se tulee vasta heinäkuun lopulla. Ai niin, sä voi myydä näitä vielä. No, löytyy verkkokaupasta kyllä, että okei. Voi ennakkotilauksen tehdä. Niin, ettei saa jo. Vielä. Eli nyt jos tilaa, niin hinta on 199 koko puvulla. Voiko siihen luottaa, että tulee kans sitten heinäkuussa? Toivotaan. Kovasti odotetaan. Okei. Kyllä se sieltä kun vaan saadaan. Minä haluan yhden perille. Kanssa. Kyllä, yes. Pitää katsoa. Et halua testata jo päälle, mikä koko se olisi. En mä jaksa millään. Ei millään. Eikö me tiedetä suurin piirtein? Mä oon kyllä vähän lihonnut tuota. Mikä niin, se voisi olla? Mennä mun painokäyrän hommaan. Niin. Mutta mä eilen hain kuntosalille kortin. Oho, no eikö se niin. Auta jo? Siitä se lähtee. Eli mä kävin siitä salilla eilen. Se on hyvä. Tästä lähtee nyt nimittäin. Ihanaa. Syksyksi kuntoon. Mahtavaa. Kyllä. No teillä on nämä perusjutut täällä kaikki. Nyt housuja on. Ja on. Ulkohousut löytyy joka värissä meillä. Ja anteeksi mä pikkusen tästä. Mulla muuten alkaa olemaan ne harmaat joku siinä kunnossa, että mä oon vähän käyttänyt pitkään niitä. Mitkä sinulla on kaikki meidän värit? Kerää koko sarja. Niin nämä, kato, mulla on ollut. Sinisiä ei ole nyt tässä enää. Mulla on kaapissa jo sinisiä. Joo. Eikö oon joku tykännyt hirveästi. Mä oon käyttänyt kato ihan joka päivä niitä töissä. Kyllä. Eikö joku vienyt ne sun vihreät? Joo, sisko vei mun vihreät. Kyllä. Eli käy sinnekin. Yes. Kyllä. Hieno juttu. Hei, mä lähden kiertämään joo, vielä noita. Ota sen mukaan, hyvä. Mä lähden kiertämään vielä ja palaan asiaan. Joo. Mä oon nimittäin saattanut tietää, että mä tuun kello 12.30 tähän. Joo. Mä pyysin porukkaa, jos joku tulee. Eten halus kauheasti sinua kanssa nähdä, että hän on tulossa myös sitten iltapäivällä. Niin no niin, hieno juttu. Niin, pakkohan mun nähdä molemmat repon naiset. Niin siinä pitää ottaa joku sellainen yhteis. Niin, niin. Klippi. Näin pitää tehdä. Jännittää, että kun mä laitoin nyt, että mä en ole koskaan käynyt missään messuilla. Joo. Ja nyt varsinkaan, kun videota on tehnyt, niin. Joo. Niin, mä jännittän, tuleeko sinne kolme ihmistä käymään 130 vai 30? Kyllä, mutta tuossa oli kyllä niin kuin eilen jo joku kysy, oli, että joo, että onko Rapo tuttu? Mm. On, että Teemu on puhunut. No niin, kyllä. Joku on. Mennyt perille, hyvä. Nyt mä lähden meissä myymään. Hei hei. Viirastus. Kyllä. Näitähän on tullut tänne. Sun kanssa on asioinut vai? Kyllä. No niin, hieno juttu. Muutama silloin arvottiin ja annettiin johonkin suuntaan ja kyllä. Itsekin on koittanut. Onhan ne komeen näköisiä. On. Ja tuossa nyt katselin sun viimeistä videota, niin sulla on toi meritaimen puoli, niin ei ihan. Ota hetki, mä paan tuon. Meritaimen puoli ei sulle oikein natsannut. Niin. Ei, ei muuten onnistunut. Mut ja tässä kyllä yritettiin. Tässä olisi sellaisia. Älä nyt. Siinä on toimiva väri. Tässä on niinku meritaimelle oikein. Ja siinä. Niin. Pistä testiin. Minä pistän, hei, hieno juttu. Saanko mä oikein nämä? Kyllä. Hieno juttu, kiitoksia. Eli viirastuus ja meritaimen. Nämä on meritaimelle justeensa. Loistavaa, loistavaa. Se vaikuttaa oikein hyvältä, mutta ei nyt kato, onko syksyllä aika syksyllä vai? Syksyllä se on sitten, että ei oikein kesällä taho no meritaimenta ei, löytää syksyllä noita luodoita. Syksyllä keväällä. Niin. Pitää syksyllä koittamaan.
Loistavaa, loistavaa. Hei, kiitoksia. Mitäs messut on näyttänyt? No vasta tulin, että ei ole paljon kerennyt vielä tutustumaan tarkemmin. Sama. Että... Tulin kanssa justiin. Niin. Ei ole paljon katsellut, mutta ensimmäinen teltta, mihin mä ryykäsin. Niin. Aivan, aivan. Ei muuta kuin jatketaan eteenpäin. Näin tehdään. Hyvä. Tuollahan näyttää olevan tutuolosia tuotteita. Täällähän on näitä Väinö-punkkereita. Kyllä. Missähän se Väinö on? Tuttu värikin vielä. Mennään settimään joku edustaja. Siinähän on se, ei siellä ollut ketään edustajia, mä ainakaan löytänyt. Olkoon, terveisiä Väinölle. Täältä mä muuten tulin äsken, mennäänpä äkkiä pois täältä ihmispaljoudesta. Täällä on exit. Jaha, sitähän pääsee heti seuraavaan telttaan. Olipa kätevää. Mennään katsomaan. Täällä on ihan hirveesti nähtävää. Eikö mun taas täällä? Repoistelen. Mennään toiseen suuntaan. Jaha, täällä on pihallakin aika paljon näköjään vielä näitä kierrättävää. Niin mä taas tuohon suuntaan. No niin, törmättiinhän me. No niin, me törmättiin. Me ajettiin melkein peräkkäin tuossa koko matka. Ajettiin vai? Joo. Jaa, mä aina katson peräpeileihin kattonut ollenkaan. Nähdään taas. Turkulaisia tuttuja. Siellä toisella. Onhan täällä kaiken näköistä hyvää evästä. Oi joi, mutta nyt ei syödä. Ei syödä. Se näyttää kyllä herkulliselta. Ja aina tekee täällä oikein kunnolla näitä. Ai. Ehkä mä voin perua mun päätöksen ja tullakin syömään jossakin vaiheessa. Nythän tultiin jännälle osastolle. Siis tällainen matkailuperävaunu. Tuommoisella lähdetään pohjoiseen poikien kanssa. Vai mitä Ossi ja Mika? Miltä se näyttää? Jaha, täällä on niinku... ruoanlaittopaikat. Okei. It's distributed evenly, you know. So you've got your weight. Then lifting weight 74 kilos on that one. Ah, look up. See, it's very. Ja maavaraa sen verran, että pystyy vetämään ransintin perässä. Mä voin antaa tuosta meidän vielä. Kyllä. 24 tonnia. Joo, vähän hintaa toki. Mutta onhan tässä niinku kiva kokkailla, mutta tää on oikein mobiilikeitti. Jääkaappi ja muut. Okei. Kyllä. Niin ja tuolla on yläkerta. Aivan. Ja sen verran maastorengasta, että, tai maavaraa, että pääsee. Joo. Oikein kamperi. Hei, terve! Terve! Mä kattelin näitä erittäin mielenkiintoisia retkeilymajoituskärryjä. Mitä nämä on? Kyllä, retkeilyvaunuja. Joo. Kerro vähän se, lyhkäisesti, ei paljon. Yes, eli tässä meillä on Mink Camper. Tää on islantilainen yritys. Tosi kompakti, 520 kiloa painaa, ABS-muovista valmistettu. Eli tosi kevyt vetää perässä. Ja siinä on ulkokeittiö löytyy ja sitten täällä on makuupaikka ja hieno panoraama kattoikkuna. Ai niin löytyy webastolämmitys. Ilmanvaihto. Kyllä, kaikki. Kiinteä wifi. Eikö? Kaikki löytyy. Okei, hyvä. Mutta tähän näyttää oikein niinku sosta niinku metsämiehen hommalta. Tää on vähän raffimpi Joo. Versio, mutta tässä on myös diesellämmitys, 800 vähän päälle 800 kiloa painaa. Okei. Keittiöstä löytyy vesitankille. Joo. Vesitankkia ja jääkaappia. Jääkaappia.
Hei, tää on aina tärkeintä. Mites tuo WC-homma hoidettu? Hä? Onko sitä mitenkään? Kun luonto kutsuu, ai niin jaa. Mennään luontoon. Ai ymmärrän. Joo. Että ei ole mitään piilotettua porttapottia ei tänne. Ei joo. Mutta sehän pistää kyytiin tänne kyllä sellaiseen. Joo. No niin, kyllä. Aivan mahtavia. Joo. Mä kuulin tuossa sivusta äsken, kun juttelit oikein asiakkaiden kanssa, siis, niin niitä vuokraatte myös näitä. Kyllä. Tätä Hero-kämpäriä me ei vielä vuokrata. Elikkä tää vielä? On vielä. Aha. Nyt on edelleen nyt vielä tässä vaiheessa on myynnissä. Joo. Mutta nyt sitten tätä minkkiä me vuokrataan ja myydään. Sanoitko se minkki? Minkki. The Mink. Minkki? Kyllä. Aika hyvä nimi. Kato, mullahan heräsi miti mielenkiinto. Mm-hmm. Tähän saa testaamaan tällaista. Joo. Mulla on kato hyvä ehdotus. Mä testaan sitä, teen vähän videota. Joo. Katsotaan mitenkä se toimii. Joo. Käytän olosuhteissa. Joo, kyllä. Semmoinen kuin pitkä viikonloppu. Joo. Me voidaan katsoa. Onko hyvä diili? Keskustellaan. Joo, sun pitää katsoa, ei, sä et tunne mua. Mikä kaveri tää on? Mikä juttu? Joo, Teemu Silvonen YouTube. Niin. Täytyykin vähän. Tää olisi kyllä mielenkiintoinen. Joo. Mielenkiintoinen oikeasti päästä testaamaan, että minkämoinen. Mä oon nimittäin aina haaveillut tämmöisestä. Joo. Mitään halpojahan nämä ei ole, mutta... Ei ole. Mikäs täällä nyt on sitten halpaa? Tää on joku... No tässä on nyt messuhinta tälle Hero-kämpärille on 31. Joo. Ja siinä on nyt niin kuin kaikki. Nämä kaikki. Kaikki. Ja tässä nyt vielä puuttuu, tähän saa vielä niin kuin lisäteltan tuohon keittiöön. Eli keittiön sä saat ihan suljettua. Niin just teltalla. Joo. Tähän saa vielä sivuseinä. Ja etuseinä, että tämänkin saa niin kuin tähän tulee lisätilaa. Ja tää oli 800 kiloa. Onko tää jarrullinen? On jarru. No hyvä. Joo. Totta kai pitääkin olla. Eikö ei muuten onnistukaan? Joo. Juu, kyllä, että saa vetää siellä vähän... Siellä on aurinkopaneelia tuolla siellä päässä, en tiedä näkyykö, mutta... Niin, siellä on paneelit tuolla. Siinä on paneeli, joo. Joo, tämä kiinnostaa. Hei, tähän me palataan. No niin, joo, katsotaan, jos tehdään joku. Kyllä, joku mä lähden nyt kyllä kiertämään, mutta otan mikin mukaan. Mä ajattelin, että otanko mä tämän. Hyvä. Mä löydän teidät. Joo, hyvä. Kiitti, hei. Tuohan oli mielenkiintoinen. Kamperi, joo. Tuolla on joku tommonen köyhän miehen versio tuolla. Minkä saa laittaa tuonne ikään kuin auton katolle. Joo. Tauluja menemään. Säikäitä, mä kävelin jokin ampumaradalle tästä, mutta eihän se ollutkaan. Se oli tämmönen vaan esittely, miten nämä taulut liikkuu täällä. Joo. Näitä pian paukattaa tuolta, mutta sielläkin sorsamaja oli tuolla. Kyllä. Hyvän näköisiä vehkeitä. Jaha, täällä on tämmönen. Sorsanpesä. Joo, semmoinen. Näitä on tullut tehtyä yksi kappale, ei kestänyt kuin 4 tuntia, kun tehtiin. Ja... Se on kyllä hyvä varmaan. Tämä on melkein parempi kuin se meidän tekemä. Joo. Yllätys kerrankin niin päin. Täällä on tuttu ääni, hei. Käydään kurkkaamasta. Siitä tuli työ, siis se muistan silloin Radiomafian ja Yläksän aikaan 2000-luvun alussa, me alettiin kyllä radiossa kalastuksesta puhua. Yhä enemmän ja enemmän. Meille vähän kyllä toppuuteltiinkin sitä, että puhukaan nyt jostain muustakin. Mutta kyllä se sieltä alkoi pikkuhiljaa tulla ja sitten viimeistään silloin 2007, kun päädyin tekemään TV-ohjelmia Yleisradiossa. Pelts, nimi muutettu. On kova äijä. Niin, sitten se kyllä laajentaa ihan holtittomasti tää luontointo. Täällä on tämmönen anniskelualue. Tämä ei sovi meille. Mennään äkkiä ohi. Nyt tultiin koira-osastolle. Täällä on useampiakin. Pelkästään koira-aiheisia esittelijöitä. Tai näyttelijäasettajia. Mitä ne on? Tää on mulle vähän sitä outoa juttua, mutta toivotaan löytäis mitään mielenkiintoista. Hei, mutta onhan tällä piiklejärjestö pitää olla jossakin. Sinnehän mua pyydettiin käymään. Piikle, dreveri, mäyräkoira, saksan, russelit. Ei näy piitejää. Piiklejä. Noniin, ei ole. Voisin siis tullu, että mä en löytänyt piikle-osastoa. Ei oo. Eiku on, täällä. Mä justiin puhuin, että piiklejärjestö pitää löytää jostakin. No niin, mähän sanoin, terve. Terve. Mähän sanoin, että täytyy mikittämään sinut.
Mihin tämä laitetaan? Vaan johonkin. Johonkin. Täällä käskettiin käymään. Mähän on semmoinen pitkällinen piikille metsästelijä. Niin, no kun taustalla on se, että mä oon ruvennut sua seuraamaan sen takia, että mä katsoin silloin sen, te olitte siellä kokeissa. Niin. Sä olit silloin Esan mukana siellä kokeissa. Olin joo. Kyllä oli muuten pitkä päivä. Niin. Pannaan linkki tuohon viereen videolle. Että... Niin, joo. Niin, siitä on lähtenyt sinun seuraaminen. Okei, hieno juttu ja piikalit on ihan mahtavia koiria. Joo, täällä on meidän Hilma. Hilma on päässyt Hilma mukaan. Hilma on vähän reilu vuoden ikäinen. Terve! Mutta hyvä, kun tulit käymään. Kyllä! No kerro nyt vähän sitä, kun siis, nyt saa kato kertoa no niin, piiklejärjestöstä. Nyt saa kertoa, niin. Elikkä siis piiklejärjestö. Tämä on niin kuin koko Suomen järjestö. Ja piiklejärjestö alakerhoja löytyy tuosta taulusta, on useampi, eli maakunnittain löytyy kerhoja. Tämä on oikeastaan se, että me yritetään pitää niin kuin rodun sellaista harrastehommaa yllä ja ajaa sitten vähän jokaisen harrastajan asioita. Ja... Mitä heittää tähän väliin vielä, jos kuoruutellaan? Tänne Suomen toiseksi eniten käytetty metsästyskoira. Tällä hetkellä ostetuin. Toiseksi ostetuin. Mikä on ostetuin? Suomen ajokoira. Suomen ajokoira, niin. Joo kyllä. Niissä on se huono puoli, että ne juoksee niin hirvittävän kovaa ja pitkälle aina. Joo on, ja kakka on isompi ja ruoka. Joo. Eihän siinä sen kummempaa. Joo, näin niin, juuri. No. Eli kustannukset piiklellä on noin kolmasosa vaan suomajokoirasta. Juuri näin, juuri näin. Joo. Eli nyt sit kun pitää ajatella tänä päivänä kaikkea taloudellisesti. Niin. Joo, kyllä. Niin. Pitää miettiä myös tuokin puoli. Mut Hilma on joo tosiaan, Hilma on ja Hilmasta tulee ihan jäniskoira. No niin, ihan mahtavaa. Et kyllähän piiklejä nyt niitä käytetään vähän peurallakin, mutta meillä on jäniskoirin. Kyllä. Piikle on sitä mahtavaa, että se on niin pieni kokoinen, niin se ei mene liian kovaa tuolla lumihangessa. Ei. Ja tosiaan taloudellinen. Ehtii passiin paremmin aina. Kyllä. Niin. Mites ne passipaikat yleensä on? No se on ollut vähän hankalaa. Että... mutta nyt mä sainko tänä kautena hyvin. Okei. Okay. Kaksi. Niinpä joo. Ja samalla reissulla vielä molemmat. Ja sit sä oot käynyt nyt Treverinkin kanssa, eiks niin? Joo, käytiin kyllä. Niin. Kyllä. Treveri oli sitten kaurista enemmän. Taisi olla, mutta jänniskin sattuu joskus eteen. Mutta Esan koirat on aina. Kyllä, ja taas syksyllä mennään. Ihan mahtavaa, ja siis meillä seuraa koko perhe sun kanavaa. Justiin sen takia, että siellä on niitä jänisjahteja. Niin, siellä. Ei suinkaan mitenkään sisällön takia, vaan pelkästään piiklen takia. Niin. Niin, mutta siis se, että siellä on innostuttu kaikesta. Kyllä, näin juuri. Hieno juttu. Mä lähden kiertämään. Mä katsoin ohi menin tästä. Mä hetkinen, mikä mulla oli? Niin. Mä teen mä tätä mitään osaa katsella, mutta ai niin piikle. Joo. Ja siis hyviä messuja. Kiva, kun oot lähtenyt Riihimäelle. Kiitän. Hyvä. Mä lähden. No niin. Kiitoksia. Otan mikin mukaan. Niin. Ota. Kiitti. Palataan. Hei. Löydettiinhän me tätä. Jotakin. Melkein unohdin jo. Sitten uuteen paikkaan. Nythän me saavuttiin oikealle osastolle. Sehän kuulostaa ihan... Kyttäyskoppiin lämmitintä. Meillä on semmoinen pieni kyttikoppiprojekti ollut tuossa muutama vuoden, niin... Onko? Saako esittää kysymyksiä? Meillähän saa esittää kysymyksiä. Hienoa. Saako sut mikittää? Saa. Hienoa. Elikkä Vallas? Vallas, kotimainen lämmitinvalmistaja. Mä tiedän, kato, mä oon tutkinut teidän sivuja ja kaikkia muitakin kilpailijoita, ja niitähän on ihan hirveästi. Ei ole kauheasti, mutta joitakin on. Joitakin on. Eli kato, kun meillä on semmoinen kyttiköpiprojekti ollut nyt kaverin kanssa. Me tehdään YouTubeen myös vähän videoita aiheesta ja aika montakin tehty jo. Se on nyt kestänyt se projekti meillä 2-3 vuotta. Joo. Nyt se alkaa olemaan niinku seinät ja kattot ja muut. Me tehtiin niinku kärryn päälle ja sandwich-elementistä. Elikkä pelti, uretaani pelti. Se on niinku sinällään jo hyvin eristetty. Joo. Tiedät? Vähän epäilevä oli nyt ilme tuossa. Joo, ei kun minä vaan laskin aina, mihin tämä johtaa. Tämä johtaa siihen, että siellähän tulee kylmä jossain kohtaa talvella. Silti, vaikka se on hyvin eristetty. Joo. Mites tuommoisen kopin lämmittäminen? No pitääkö sieltä kytteyskopista saada joskus jotain saalista? Ei tarvii. Eikö? Se on nimenomaan viihtyvyyttä varten. Se on viihtyvyyttä varten. Juu. Se on nimittäin, niin kuin siellä on pelti sisällä ja pelti ulkona, niin siellä on erittäin vaikea lämmittää sitä niin, että siellä siirrettäisiin ilmaa. Niin. Siellä täytyy olla semmoinen hyvin passiivinen lämmitin, joka itsessään ei siirrä ilmaa. Eli mikä tulee ongelmassa siirtyy? Ääni. Ei se ole ongelma, kato ollenkaan. Kato, eläimet tottuu pieneen ääneen. Kun ei siinä käy. Juu. Siinä käy sillä tavalla. Ainakaan sotkea käsiään, kato sitten. Niin. Mutta joo, mennään asiaan. Tämä on teille sopiva lämmitin siinä. Mikä tämä on? Vallas 2600, täysin äänetön,
mökkilämmitin. Ja sen voi pitää tuota, niin siellä se on kylmässä niin kuin... Akku se tarvii. Koko ajan akkua. Niin. Paljon se ottaa virtaa tunnissa, kun se käy? Sehän vie 0,3 tai 0,4 amperia, eli... Niin, että se on paljon niin kuin... se tarkoittaa? Tiedän, joo. Mä oon se palaa viikon tommosella akulla. Niin, mä oon sen verran sähköalalla, että kyllä. Niin, se palaa viikon tommosella. Mutta sitä ei ole pakko pitää sähköissä, vasta sinne menee. No, sehän siinä juuri on, että tuokin on varmaan sen kokoinen, että sitä, siihen saa puhelinkäynnistyksiä, jos haluaa joo, tai muuta. Mutta silloin pitää olla aina akku päällä. Niin, jos siellä käydään kahden viikon välein esimerkiksi, niin sehän riittää. Tuota, kun pistää sitten virtoihin tollasen ja kyllä. Se aika nopeasti lämmittää. Kyllä lämmittää. Ja sitten siinä on se, että jos siinä on esimerkiksi ihan pieni aurinkopaneeli pihalla. On. Tulee iso. Iso. Niin sillä lämmittää sen mukavasti. Mahtava homma mutta nimittäin. Kaikki sellaiset lämmittimet, missä siirretään ilmaa ja puhalletaan jotenkin, ei käy tohon. Joo. Ja sitten kato, se on vielä ongelma, että onhan niitä kaikkia pieniä kaasulämmittiä. Mä en halua kuolla sinne koppiin. Niin, sekin vielä, joo. Häkämyrkytykseen. Ja siinähän on vielä sillä tavalla, että nämä vallakset ottaa sen paloilmansa ulkoon. Juu, ja pistää. Ja kaasut ulos. Justiin, silloin niin. Siellä ei mitään vaaraa. Ei mitään vaaraa. Eli no niin. Vaikka ovet olisi kiinni ja olisi otettu vähän lisää lämmikettä, niin siinä käy sillä tavalla, että niin. Siellä oleminen on aina turvallista. Sitten nämä on liian hyviä ja liian kalliita. Niin äsken jäätiin esittelemättä. Minä olen lämmitimestari J. Kääriäinen Nalle Venehuollosta. Nalle Venehuollosta. Minä olen Silvonen Teemu. Hyvä. Tein tämmöisiä YouTube-videoita metsästykseen minä kaasukseen liittyen. Minä olen vallaksen myyjä ja eikä tässä ole aikaakaan, olisiko se viime vuonna, niin minä myin eniten vallaksia Suomessa. No siksi niin, mä jouduin, siksi mä jouduin tänne. Tähän palkinnoksi. Siksi mä tämän palkinnon sain. Niin, mutta täällähän myy vaan lisää niitä. No nehän on niin? Selvä, joo. Se oli huono palkinto. Ja meillä on ihan tuossa tilauskirja. Kuka jäi viimeiseksi? Kuka myy vähiten? Joo, sitä mä en halua mainita. No se pitäisi laittaa tänne. Niin, se, niin, niinpä se pitäisi. Niin, ja sinun oppii vielä. Niin. Justiin näin. Kuulostaa. Kato, joo. Mitäs tommonen maksaa? No nythän meillä on hyvä messutarjous. Otapas tosta noin, siinä on kaikki koko paketti mukana. Se isompi on 2,90. Mutta tämä maksaa enemmän kuin mun kyttikoppi. Niin. Mukavuus maksaa. Niin kuin justiin kehun, että mukavuutta pitää olla. Joo. Ja 2,6 on 1,90 tuo. Niin. Niin, tuolla pärjää. Ja se on sitten aika mukava. Miten mä katsoin, että se jotain tonnin pintaa vaan oli tuo? Oliko se vaan joku perusosa? Ei, siis nyt se on ollut vika silmässä. Oliko se sen kilpaileva yritys? Joo, se on. Mä sain tähän odotamme neuvotteluja, nehän on aina mukana. Joo. Ja semmoinen kauppa tehdään, että kumpikaan ei ole tyytyväinen. Ei. Ai molemmat on erittäin tyytyväinen. Ai semmoinenkin on joo, olemassa. Joo. Se kuulostaa hyvältä. Semmoisiakin on olemassa. Tää oli mielenkiintoinen tietopläjäys. Me palataan asiaan. Tervetuloa. Mun on pakko mennä eteenpäin nyt. Okei. Hyvä. Ota mikin mukaan ja... Ota sun mukaan. Ota, niin palataan aiheeseen. Olisin muuten voinut kommentoida koko päivän. Niin. Joo, se on liikaa. Liikaa ruutuaikaa ei anneta. Mori. Se oli erittäin hyvä nimittäin. Tuotahan me vähän lähdettiin hakemaan. Muistanutkaan ollenkaan. Täällähän saattaa olla tällaisia. Niin. Oli vähän tosiaan kyttikoppihommia. Sitten eteenpäin. Nyt täällä löytyy jotain asepuolta näköjään. Se on hyvä, ettei niitä ole. Hyvää päivää. Hyvää päivää. Mites menee? Kiitos oikein hyvin. Eiks me tavattu silloin siellä eräkalarilla? Tavattu. Eikö niin? Kato, hetkellä piti muistella, mutta morjesta. Morjes. Onko sulla siellä mitään haulikoita? Se, että se on 101-2 synteettinen löytyy. No joo. Eikä toki mä mietin, että mulla on varmaan joskus pitää haulikko hankkia, mutta en mä nyt tiedä, onko tämän vuoden hommaa vielä, mutta sitä pitää pohtia. Joo. Mikä tuo oli? CZ on 1012, synteettinen puoliautomaatti. Okei. No hetkellä... Onko se hyvä? On, erittäin hyvä, kyllä. Ja 855 hinta. Se on edullinen inertiatoiminen, kyllä. Edullinen. Joo. On. Varmatoiminen ja teräshaulikelpoinen. Niin, kyllä. Joo, kun mulla on niitä päällekkäispiikkuisia vanhoja katoa, niin joo. Ehkä joskus miettiä semmosia. Jaha, kyllä. Täällä on myös taktakamia. Joo, kyllä. Taktakamin kameraa ja kuiden pimeälaitteita. Kyllä, no ne. Se on tuttu tuote. Se on tuttu tuote, joo. Niitä on tullut käytettyä. Kyllä. Ei mitään, mä lähden kiertämään eteenpäin ja me voidaan katsoa tätä haulikkoa joskus. Kyllä. Tänään. Joo, kiitos sulle. Otan mikin mukaan sieltä tänne. Joo. Tulee kato kaikki puheet muuten, mä lähden tonne päin ja sieltä tänne puhumaan. Niin.
Tulee mitä lie puhusit sitten. Kyllä. Hyvä, kiitoksia. Hei hei. Niin joo, tässä on kyllä laittaa tuo mikki joskus niin, että jättää se vaan tuonne ja se kuunnella, että mitähän ne puhuu, kun lähtee paikalta. Niin ehkä on parempi, että ei tee sitä. Ei tee sitä, tulisi vaan paha mieli. Niitä on kyllä niin kova nälkä, että en mä nyt kyllä pystynyt olla, että en söisi täällä vaan. Kyllähän en mä nyt meinannutkaan. Mä että mä laikutan sieltä, kun mä syö ollenkaan. Ei se toimi. Mitä mä söis? Loimu, lohta, muikkuja. Siis mitä nää maksaa? Kalalautanen 20 euroa. Muikku, hirvittävä hinta siellä. Heiltä kaikki jää. Se on mitään halvempaa. Makkaraa. Kyllä ne näyttää toki hirveän hyvältä, mutta... Terve! Täällä on kaikkia niin herkullista. Kyllä. Mitäs? Ai, ai, ai. No kato, kun mulla on tuo laihutuskuuri menossa nyt 3. vuotta, niin mä en voi syödä mitään isoa, mutta olisiko poromakkara hyvä? Todella hyvä. 2 poromakkaraa. Selvä. Tuunko mä sinne vai? Ei tarvitse, kun mä tuon. Asia, selvä. Otatko jotain juomista? Ei tarvii. Selvä. Siihen varmaan ei tuu sinappia, eihän. Eihän pidä laittaa. Ei pidä laittaa. Joo. Ei poromakkaraan panna sinappia. Morjesta. Morjesta. Seuraavien videon. No niin. Koppi tulee valmis ihan vissiin. Nyt, onko video paljon kesken? Ei, se on viime video, mikä on, se on sillä, siinä tolalla. Mä kyllä Mikalle soitin, että koitan nyt tehdä sitä, kun mä oon täällä reissussa, mutta syksyllä ihan varmasti valmis. No niin, hyvä. No niin, mukavaa messua. Nää tekis 6 euroa. Asia selvä. Mä paan tuon kameran tuohon ja etsin jostakin mun lompakkoni. Kortilla. Kortilla. Kyllä mun mielestä sinappi tähän sopii, mutta... Sopiiko? Maku asia. Niin, mutta se onko tuo kuitenkin poroa, niin eikö se vähän niinku... Mä meen ilman tällä kertaa. Selvä. Hei, kiitoksia. Hyvän näköistä. No niin, nyt tarttu saaliin. No nyt. Miten se meni? Nyt tuli 2. Joo. 2 makkaraa osu meidän passiin. Hyvä. No tuli. Sori. Kyllä. Sitä on joku paikka, missä voi syödä. Istumaan. Tuolta pääsee pihallekin sitten. Pitää aina mennä sellaiseen paikkaan istumaan ylös tapahtumissa, missä lähellä on exitti. Poromakkara. Hyvältä näyttää. Niin, ja se niin kuuma, että rasva tilskahtaa kitalakeen. Nyt se on palannut. Näin, me souaripojat sitten meille vähän musisoivat. Oikein hyvää huomentapäivää. Tämä ääni tulee Lappi-Sakelta. Ja minun nimi on Jukka Sikkala. Ja, mutta nyt tähän minun vierain istahti Kariniemen Tuija. Ja me jutellaan vähän sitä, mitä on original Lapland. Se on täällä nyt esillä ja kuljaa siinä vähän nokkanaisena, niin kuin sanotaan. Nyt on syöty makkara. Laparin toisen makkaran tuonne reppuun, minkä mä löydän sitten maanantaina aamulla työmaalla. Makkara odottuu, ei varmaan unohda kyllä. Niin hyvä. Hei, telttasauna. Me lähdetään pohjoiseen Mika ja Ossin kanssa ja oli meininkiä, että mennään asunto vaunulla kautta autolla jommalla kummalla ja meidän pitää hankkia telttasauna. Kiitos ja menestys. Telttasauna. Kyllä. Terve. Terve. Saako terve. Kuvata? Saa kuvata. Saa kato, kuvata. Kun telttasauna näin tässä. Joo, joo. Meillä on kato semmonen juttu, me lähdetään jätkien kanssa tuonne pohjoiseen riekkojahtiin ja mennään varmaan asunto autolla tai vaunulla ja hyvä. Sitten meidän pitää olla jonkunnäköisen paikkamissaunua. Tässä. Tässäkö se on? Tässä. Minkäsmoinen telttasauna meillä on? No, nythän meillä on hyvä kotimainen, hyvä telttasauna, jota löytyy nyt sitten tämmöstä... Hei, mä keskityn sen verran. Mikä firma? Se on Four Seasons telttasauna. Se on se. Osakeyhtiö. Erittäin yksi helppo ymmärtää siitä, kyllä. Joo, kyllä. Nyt kyllä. Saa jatkaa. Joo, hyvä. Ja me toimitaan Orivedellä. Se on siis täysin kotimainen tuote. Täällä on menee alumiinirunko. Tää tehdään niinku kahdesta osasta, että tässä on ensin tää
pystyseinät. Ja täällä menee tämmöiset vaakaputket menee täältä. Ja sitten on kattoelementti erikseen, jossa on sitten nämä, ja meillä on tämmöinen kaarikatto tässä. Ai, se on kivan näköinen. Joo, ja se antaa muutenkin tuolle kivan säväyksen tuonne sisään sitten. Kyllä. Teillä on täällä myös suihku. Joo. Mökkisuihku. Tuo saa piltemasta, eikö niin? No juu. On ikkunat edessä, takana, katossa. Ja tämä on tosi valosa. Ikkuna, joo. No mennään sisälle. Mennään sisään. No, täällähän on lämmin, eikä tänny vaan päälle. Joo, juu, meillähän oli heti aamusta sauna päällä. Niin, totta kai. Kyllä. Raskaan messu illan jälkeen. No nimenomaan. Ja me on nyt käytetty tämmöstä Nexin kiuasta. Tää on kesäkäyttöön oikein hyvä. Mutta sitten kun talvellakin käytetään telttasaunoja, niin meille on tulossa semmonen isompi Harvian kiuas talvikäyttöä varten. Mm. Mutta tota mä oon pohtinut, että kun tää pannaan pieneen pakettiin, tää mahtuu, mutta sitten nämä lauteet. Juu, se. Pitää kehitellä joku. No juu, meillä ei ole sitten semmosia taitettavia lauteita, että meillä on vaan tämmöset, mutta monihan tekee lauteet itse. Juu, niin joo. Että Mika on, tekee meillä lauteet sitten. Juu, hyvä. Täällä on niin kuuma, että voidaanko mennä pihalle? Tähän näyttäisi jykevältä. Mennään pihalle. Täällä hei, ja tässä niin. Mä voin näyttää, monihan ei huomaa sitä, niin tässä on tämmöiset löylyn ohjaimet. Niin. Nyt kun tää on kaareva tää katto ja löyly tulee tuolta, niin se pyörähtää mukavasti ja, niin, ja se tasoittaa sen lämmön. Se ei mene ulos. Ei mene ulos. Niin ja kuin se, harakoilla, niin kuin juu, sanotaan. Juu, ja sitten tää on aika tasainen. Me ollaan otettu lämpökameralla kuvia, niin tää on aika tasainen se lämpö sitten, kun se lähtee pyörimään tänne. Tänne mahtuu hyvin niinku... Kuusi henkeä. Meitä löytyy sitten vielä myös 4 hengen. Ja täällä kun on myyntipäällikkö itse? Siinä on myyntipäällikön kääntökortti. Kyllä, se on minun. Mä otan tuota videon näin, niin joo. Tiedän, että kelle mä soittelen sitten. Selvä. Joo. Mikä tää hinta on? 1150 on nyt tää isompi. 8500 on sitten se 4 hengen sauna. Joo. Ja sitten sen lisäksi tulee sitten kiuas. Kuuluuko siihen kiuas? Ei kuulu. Vielä tarvii ton. Joo, kiukaan ja sitten lauteet. Että. Koko paketti kiukaan kanssa, se pienempi vaikka, niin mitä se suurin piirtein on? Jos ei tarvita lauteita siihen, niin se on noin 1300. Okei, hyvä tietää. Hinta muokkaa vähän. Kyllä. Kyllä. Tämä oli hieno juttu. Mä otan kuule Biki mukaan ja mä lähden eteenpäin. Ai niin, mä olisin pitänyt. Joo, niin. Mitä vielä puhuisit sitten, kato. Niin. Hyvä, kiitoksia. Kiitos. Ja löytyy sitten YouTubesta Silvonen Teemu nimellä. Selvä. Ensi viikolla. Selvä. Mitäs täällä nyt sitten on? Vaatteita. Se oli hyvän näköinen telttasauna, mutta on ne kyllä hintavia, mutta kyllä laadusta pitää maksaa, ei se niinku auta. No, se jäädään pohtimaan. Kallis reissu, kun 2 000 lämmittimet, kyttikoppi ja 1500 telttasaunat, niin pitää se äkkiä poistaa. Kun vaan ei nyt hoksais mitään uutta mukavaa missään. Kyllähän täällä olisi kaiken näköistä haulikkoa. Hyvää päivää! Hyvää päivää! Onko täällä haulikoita? Kyllä löytyy. Älä nyt. Ja löytyy myös kivääreitä. No, mulla kivääri kyllä mulla on jo, mutta pitäisi varmaan hankkia sellainen puoliautomaatti haulikko joskus. Joo. Niin mitäs teillä nyt löytyisi semmosia, ei mitään niinku äärettömän kalliita, edukkaita, hyviä. Siis työkaluksi. Työkaluksi, niin... Mikäs tää firma on, Ruoto vai? Me on Ruodon edustamassa tänään on täällä Louhisola-osastolla myymässä Benelli-haulikoita. Niin, Louhisola, joo. Ja joo. On vaikea kuvia, mutta ei sen väliä. Mennään katsomaan. No niin, lähdetään katsomaan. Varastetaan tämä sun. Selvä. Jaha, se oli siinä jo. Siinä no löytyy niin. Heti. Tää on niin suosittu, ettei tää kerkeä tonne seinälle niin, takaisin. Niin, joo. Nytpä se ohi meni sen tyyppi ja hinta. Elikkä 12.76 inertiatoiminen haulikko. Niin, 895 on sillä kampanjan hinta. Joo. Erittäin hyvä haulikko, niinku käyttöhaulikko. Kyllä. Pidäpä sä pahan kameran, niin mä voin kokeilla sitä. Niin. No niin. Tää on tonne seinään päin, ettei osoitella ihmisiä. Niin. Mulla on tuo reppu vähän häirittää, mutta onhan se taas kun reppu selässä, joskus mennään mettälle. Ja. Kyllä. Täynnä eväitähän se aina yleensä on. Pakko olla hyvät eväät. Mulla on silmällä sit tossa, että häiritsee vielä enemmän. Joo, ei hassumpi.
Voisin kuvitella, että tämmöinen voisi olla jopa niinku vaihtoehtona. Kyllä. Onko seuraava vaihtoehtoa? Niin, lähdetään vähän eteenpäin, niin mennään sitten M2. M2, okei. Okay. No. Sitten se, mihin lopulta päädytään, on semmoinen kultainen ovi, missä mennään niinku vain kutsuttaessa pääsee sinne. Ja se siellä on se M3. Siis minkä takia näitä haulikoita pitää olla niin tuhottoman paljon erilaisia? Jokaiselle pitää olla omanlaisensa. Niin, mutta mullakin on vain kolme haulikkoa itsellä. Ajattele tennismailla, että ei sitä nyt voi tehdä kovin monella eri tapaa. Tässäkin niin on kuitenkin tämä sama logiikka aina, niin no, ehkä siinä on jotakin pieniä eroja sitten. Täällä on samat luistimet ja muut kaikki, niin, mutta komfortekki tukki. Elikkä joustosäädöt tulla ja muuten siellä, niin se on etuna sitten siihen. Kaikki on muuten säätömahdollisuudet täysin samat. Mm. Tää tulee kovassa muovisalkussa, 5 vaihtosupistajia mukana. Toi M1 niin tulee pahvilaatikossa niin ja 3 vaihtosupistajalla. Tässä on pikkusen enemmän. Vähän enemmän, niin joo. Nyt se hinta meni ohi. 1,490 suosittelen. Joo, 1,500. Joo. Kyllä. Se lähtee siltä sitten puolella. Siellä saapi kamopinnotettu. Se tuntuu ihan samalta varmaan kuin M1. Joo. Juu, juu. Täysin samat ja säätömahdollisuudet on ihan samat. Joo, mutta tupla hinta melkein. Tai pikkusen. Joo, niin melkein, joo. Joo. Sitten jos haluaa serakoot pinnotettu, niin se vähän hinta karkkaa taas sinne 1,950 kamopinnotteista 1,850 siellä. Ei, kyllähän varmaan kun haulikkoa rupeaa, se on kuitenkin niinku hyvin pitkäaikainen työkalu, jos ei vaan monelle niin kuin loppuelämänkin, mutta eihän nyt pari tonnia, 1,500, niin se on varmaan se hintaluokka, mitä nyt kannattaa lähteä joo miettimään myös vaihtoehtona, että niin ei vaan haista edullisinta aina. Niin. Toi M1 on tosi hyvä ja suosittu malli, että se on hyvä käyttöhaulikko. Sitten saapi siellä niitä pieniä etuja siellä. Mikä aina muuten on saatavuus tänä päivänä näille? Saako niitä niinku? Meillä on suht hyvin varastu. Joo, joo, saa. Joo. Jotain kyllä tiettyjä spesuaalimalleja voi olla sitten, mitkä ei saa niin paljon jotain. Niin. Tämä riittää mulle nimittäin. Tässä oli hyvä, hyviä muutamia vaihtoehtoja jo, niin mähän palaan asiaan sitten joskus. Näin tehdään. Saanko mä mikin takaisin? Saat vielä senkin takaisin. Jää tuota, niin, ja turhat puheet. Sieltä mainostat. Haulikko, koulu ja ruoka. Asia selvä. Kiitti. Hei hei. No joo, haulikkokoulu. Mikähän, olis tää joku vinkki vai? Jos haulikkokouluun mennään. No, siinäkin on perää varmaan. Tää rupee olemaan lämmin. Mutta pian pitää nimittäin mennä sinne repon osastolle, koska täällä alkaa kello lähestymään 12.30. Niin, nyt päästiin tänne repo-osastolle ja täällä onkin näköjään asiakkaita. Hyvää päivää. Nyt on tulee videolle, on melkein pakko ostaa. Niin, tuuppas nyt tänne kyllä Sanni, niin teepäs kauppaa, katsotaan miten käy. Mäkin pääsin pidemmän, mä en mitään kyllä ostanut. Niin. Kaupat tuohonkin. Hirvi pukua. Katsotaan, me käydään vielä vähän kyllä. Älä, et sä voi tehdä tota. Et sä voi, kyllä. Niin. Ollaan tässä joko ajan näin. Tulet hakemaan. No, mä tuun hakemaan. No maistavaa. Anna pieni lisäalennus vielä. Niin. Oikein koko vielä katsotaan. Niin. Mutta se on hyvä tuo. Hirviahti. Tää on hyvän näköinen. Mitä, onko sä niinku amatööri vai oikein konkari hirvimetsästelijä? Hirvimetsästelijä, ihan amatööri, että ensimmäistä kautta vasta. Onko sä saanut mitään? En ole, mä no niin, nyt syksyllä meidän vasta, että niin se menet ekaan kertaan? Joo, ekaan kertaan. Joo, se on ihan kauheata. Kyllä, joo, se on, katsotaan miten käy. Kauhea jännitys päällä, kato. Onko teilläkin semmoinen, että aloitus viikonloppuna 2 päivää putkeen niin, että aamusta iltaan? Totta kai. Joo. Se on kyllä liian hurjaa. Meillä ei onneksi ole tommosia kiintiöpäiviä, että pitää olla, että me saadaan aika vapaasti käydä, niin, miten niin, haluaa, niin, niin se vähän helpottaa. Joo, joo, totta. Eli joka viikonloppu kumpanakin päivänä. Kyllä, ja kanalinnustus on pääasiassa itsellä. Mistä päin te olette? Tampereelta. Just. Virralta. No niin. Samalla kyllä luokalla ollaan. No niin, kyllä. Että syksyn jahteihin, se on loistava kyllä. Joo, pitää vielä noin housut sovitella, kun ruumiin muoto on tämmöinen. Niin. Niin. Se on vähän samalla kuin mulla, eikö se on? Niin, melkeinpä. Solakka ja pitkä. Kyllä. Tuota, niin. Mutta sehän on myös hyvä, jos ottaa niinku tuon niinku oikein päin, tuo liivi. Joo. Siinä on vissiin vähän enemmän taskua saa. Siinä on taskuja ja näitä, niin, niin mä käytin sitä. Tuo oikein päin, se on väärin päin. Kyllä. Ja sitten tuo päälle. Niin.
Näyttää ainakin ammattilaiselta. Jos ei mitään. Sitten somettaa vaan siellä passissa. Hyvän näköinen. Kyllä. Toivotaan, että tulee niinku teidän passiin sitten heti syksyllä. Niin, no. Jos tulee, niin paat kuvan. Kyllä. Eikö säkin kanssa? Hirviä. Olen ampunut jo. Ai ja siellä konkari mukana. Niin, niin just. Ei. Joo, ei tässä. Ei tässä mitään tota niin. Se on joko se aloittelijan tuuri, että se tulee ekaan passiin, tai sitten sitä odotetaan 5 vuotta sitä. Niin näin mä oon vähän kuullut. Siinä meni 4 vuotta tämän ensimmäisen pääsi ampumaan, mutta pääs kumminkin. Joo, joo. Hirviähti on kyllä silleen niin kuin vähän huono, kun se pilaa kaikki muut jahdit sitten. Joo, joo, se vie niin sitten aikaa. Ei pääsikään linnustaa ja oikea aikaa mihinkään. Pitäis hirviähti siirtää joulukuulle. Joo. Kokonaan, niin. Marras-joulukuulle. Linnustuksen ja. Loppuun. Linnustuksen jälkeen vasta hirviähtiin. Kyllä, näin on. Se olisi niin kuin oikea malli, mutta hyvä. Kyllä. Sä sait hyvät kyllä. Kaupat. Kyllä. Ei muuta kuin mukavia messuja. Kiitoksia. Kävi semmonen homma, että eihän täällä ole paljon ketään tullut käymään. Niin, missä kaikki on? Mä oon päätellyt, että se homma oli semmonen, että kun kaikki pelkät joutuu videolle. Niin, totta. Niin on kyllä ihan oikeassa muuten. Mutta eihän tässä on ihan hyvä olla tässä videolla. Ai sä tykkäät? Joo, ei mä tiedä. Tykkääkö mä jaa, ei jaa. Mitään? Mutta perustaa omaa kanavaa. Kyllä. Mistä minä siellä kertoisin Reposta? No esimerkiksi. Ei huono idea. Kyllä, kyllä. Repollahan on jo kanava. Onhan se siellä. No niin. Semmoinen. Sinne sitten materiaalia tuottamaan. Niin. Pikkuhiljaa. Kato, mä ajattelin, että tänne tulee porukkaa niin, että se on joka paikka ihan täynnä, niin, mutta... Niin, jonoksi eihän, asti. Eihän täällä ole ketään. Vatsi nämä on tässä ainakin. Morjesta! Tulitteko katsoa Repoa vai... Repoa, mutta huomattiin nyt sinut. No niin, hienoa. Kato, kun mä Instagramissa meidän. Laitoin, että 230 voisi tulla käymään, jos haluaa nähdä. Ei ketään missään. Mutta tehän voitte väittää, että tulitte minua varten. Niin, kyllä, kyllä. Joo, hyvä idea. Mites päivä on mennyt? Ihanhan saa ihmetellä. Joo. Kyllä ei tiennyt, että minkälaisia metsätuotteita tarvitte. Eikö tiennyt? Mitä kaikkia tarvitte? Kyllä, kyllä tarvitte kaikkea polkukanoottia itselle. Jos ai polkukanoottia? Kaikuluottamet ja veneitä, jossa on niinku hydraulilla toimivat ankkurit. Ja... Ei sentään tullut hankittua vielä. Ei vielä. Joo, ei vielä. Asiakkaana. Te pääsitte kanssa messuilla. Kiitos. Ole hyvä. Mutta hei, nyt kun se on, kaikkihan muistaa Mikon nimi muutettu, niin Hirviahdesta. Kyllä. Nyt tänä syksynä, kun sä oot koiraa kouluttamassa, niin ilmoitu mukaan. Kyllä. Muistuta mua. Joku saa pisteet ampua. Ei. Ai niitä sekin muuten ampua. No sehän kato, kun mä oon nyt niin... Mä oon sen verran hyvä omasta mielestäni, että mähän sehän yksi päivä katon vaan. Niin heilahtaa pystyä. Ensimmäisenä viikolla. Niin, silloin. Mutta onko se niinku, mikä olisi hyvä ajankohta? Tehdään sellainen video koiran kanssa, hirvikoiran siis. Se voisi olla joskus syyskuulla. Syyskuulla. Se on luvattu nyt. Kyllä on. Puoli ja toisin. Niin. Ei voi perua. Hyvä, hyvä. Onko tää repua päällä jo? Ei. Ei vielä. Ei vielä. Kaikki kamat vaihtoa. Niin. Hyvä. Sä tarjoa. En tarjoa. Tällaista touhua täällä on, joo. Sorsaaja, pyyhkyä. Joo, ja sitten totta kai peura ja kauris. Niin. Mä en ole nyt kerennyt kauheasti tuossa kaurispukkia kyttäällä, että kalastus on mennyt vähän liikaa. Niin, se on vähän huono, kun kalastaa, niin se vie sitten sen, se vie, sitten niin. Sen ajan taas. Kevätpukijahdesta. Joo. Että kalat sun tärkeämpää siis. Niin. No ei. Näköjään. Ei ole. Näköjään. No onko messuta niinku löytynyt mitään? No onhan sitä. Tarpeellista. Onhan, mutta omalla pisteellä liikaa joutuu lääkkyä. Nyt on vähän kahvitajun tykkäällä. Mikäs teillä on siis? Mikä? No tossa on Teriksala Oy, tossa niinku oikealle. Mitäs siellä on? Siellä on paistinpannosta vähän metsästystarvikkeisia, Victorinoxen puukkoja ja muuta. Jaha, pitääkö meidän siellä mennä käymään? No pitäähän siellä. Ai se oli tää. Tämä oli, oli houkuttelupyyntiä. Totta kai. Mennään käymään sitten. Joo, siinä on se pitäjä, se Risto Virtanen, niin mä tutustuin siinä. Oli, viime kesänä oli haulikkokisat tuolla Lopella, niin mä tutustuin sitä kautta siihen. Niin, ja sorsajahtia tuo Torniossa järjestetään aika paljon. Nyt lähdetään Saarenmaahan tuossa nyt keväällä. Okei. Okay. Syksyllä, niin täällä on vähän kaikenlaista. Täällä on vähän kaiken näköistä. Joo. Hei, onko täällä tämmönen silmälasien pesujuttu? On, totta kai. Arra, miten likas mulla on? No, mä pesen ne tästä näin. Kyllä. Ai, että tää mahtava palvelu. Mä unohdin aamulla pestä mun silmälasit ja... No ne menee nopeasti tässä. Siinä on retkeilytarviketta ja... Kyllä, graniittipinnotteista pannua, ei ala mitään teflonin kuplimaa ja... No niin, terve. Joo, siinä on se loppu, että näytän täältä ihan semmoinen lyhyen esittely. No niin, eli tässä on tosiaan
Pentolperessin tehtaan Italiasta graniittipaistinpannu, missä on yli sentin paksu tämä pohjarakenne. Ja siinä on terästä täällä ulkopohja sen takia, että tämä toimii myös induktiolevyyttä. Se käy, niin kuin, se käy kaasupuuhella, avotulella. Tämä kestää mekaanista kulutusta hyvin. Se, ja varsinkin sitä lämpötilaa, kun teflonpannulle suurin ongelma on se, ylikuumentaminen. Pikkusen kun se käy ylikuumana, niin se helposti se pinta on sitten, mikä kärsii ja joutuu sitä varomaan. Ja sitten tässä on semmoinen itselle, kun teen riistaruokaa ja niin kalaa, niin tämä saat kato käyttää uunikäyttöön. Tai sitten kesällä, kun grillataan kaasugrillin päällä, niin otat kahvan irti, se kahva jää siihen kuumumaan ja sitten kun sulla on ruoka valmista, niin sepat kahvan kiinni, nostat pöydälle alustan päälle pannu, mistä se on tarjolla suoraan. Vaikka laitat 4 isoa pihviä yhdellä kertaa, kun se odotat ensin, että se on oikeasti kuuma, voita nokare, voiko ottaa ruskea väriin, tietää, että ollaan lähellä 300 asteen lämpöä, mikä on pihvinpaistolle se optimi. Sen jälkeen huoneen lämmössä... Tulee nälkä, kun puhut tuommoisia. Huoneen lämmössä, joo, pitää tulla vähän nälkä. Näyttää vähän niin kuin valuu vähän niin kuin, kyllä huomasin, niin laitat 4 pihviä esimerkiksi yhdellä kertaa, niin se alkaa heti paistaa, se ottaa sen pinnan kiinni. Se on se taika, jos se on liian kylmä pannu, se puottaa kaikki lihasnesteet ulos, se alkaa kiehuttaa ja syvänkin pihvin saa tehtyä kengän pohjaa, jos haluaa. Totta, mä oon samaa mieltä. Tämä on mitä hintaluokkaa tuommoinen? Tämä on 99 ja tämä on 109, näissä on 10 hintaeroa. Niin, siinä on, kun ja, on hintaakin, se kertoo aina laadusta. Ja kaikkiin löytyy, jos haluaa, niin on uunikestävä kanta. Kyllä tämmönen, siinä on kätevää. Tämä on saanut todella hyvän palautteen. Ei kyllä. Muuten huono, pitää hokeilla joskus. Löytyy nettikaupasta esimerkiksi Terix Ala Oy, se on jahtimestari.fi. Jahtimestari.fi. Sieltä löytyy. Asia selvä. Ja paljon muutakin löytyy sieltä nettikaupasta. No niin, näköjään löytyy vaikka mitä muuta. Kotimaisia luonnontuotteita, niin kuin tuolla päässä on tätä tuotantoa. Mä teinkö tuossa semmoisen säännön, että ei saa ostaa mitään messuilla. Joo. Kato, muuten täällä tulisi ihan järjettömästi rahaa. Se ottaa peräkärryn hakea, että mille niin, he vie tavarat pois. Niin, mä että seuraavana päivänä, jos on vielä sitä, mitä pitää ostaa, niin sitten voi hankkia niitä. Näitä on 2 purkkia 30 suutarituotteet. Hyvä, hei. Nyt mä otan mikin, mun pitää mennä eteenpäin. Niin kyllä, kyllä. Kiitoksia. Kyllä, kyllä. Hei, me nähdään taas jossakin messuilla, eikö niin? Me nähdään. Pannaan viesti Instagramissa. Juu, tuu Forssaan. Kortti. Mitä? Tuu Forssaan. Mitä siellä? Siellä on erämessut nyt tänä ketänä. Milloin ne on? Okay. Heinäkuun elokuun taitteella. Okei, okay. Pitääkö katsoa netistä? Kyllä. Nähdään siis Forssassa. Miten se lausutaan? Forssaa. Mä lähden nyt seuraavaan osastolle. Kiitoksia. Hei hei. Päivää. Mitä jatkat? Ei kummempaa. Heti pääs videolle. No niin. Mitäs täällä touhutaan? Jaha, jotakin on löytynyt. Nuolia. Nuolia? Jousimetsästäjä? Kyllä. Vai harjoittelunuolia? No, harjoittelun nyt aluksi. Onko tullut vielä saalista? En mä ollut edes vielä metsällä. Joo, joo. Jahti kautta me odotellaan tässä. Kyllä. Kalastellaanko välillä? Kyllä. Pukkia on muuta kalastella. Ootte käynyt pukkiarissa? Kyllä me ollaan. Mä olin maanantaina. Joo. Tänään tulee video. Mä voin kertoa sen verran, että 3 pukkia oli pellossa. Joo. Enempää kerran. Nyt vielä yksi tämmönen kiinnostava juttu on kuulotekniikka ja valetut korva- tai siis kuulosuojaimet, eikö niin? Eikö kuulosuojaimet ole oikea? Kyllä vaan, valetut kuulosuojaimet metsästyskäyttöön. Metsästyskäyttöön ja muahan kiinnostaa nimenomaan se semmonen malli, kun mulla kato on semmoset nukkumista varten tehdyt. Kyllä. Mitä mä oon käyttänyt jo monta vuotta ja ne on ihan loistavat. Voin pitää tosi pitkään, eikä satu yhtään korviin. Se on juurikin näin. Ja taas tämmöiset niin metsästyskäyttöön, niin kuin tässäkin nyt kuvasta näkee, niin ne on tuolla, tai ammuntakäyttöön ylipäätään, niin ne on, tiedän, että ne on helppo pitää koko päivä ja niin edespäin, mutta se tekniikka sinne sisälle. Kerro vähän, mitä kaikkea siihen nyt saadaan näihin ja mitä malleja on. Kyllä vaan, eli peruskappale on ihan korvan mallin mukaan tehtävä malli. Tässä meillä on sitten komponentti, missä on se koneisto. Joo. Koneistosta löytyy päälle pois kytkentää. Monitoiminäppäimestä saadaan sitten äänen voimakkuutta hiljaisille äänille ja vahvistettua 24 desibeliä. Sieltä löytyy myös tilanneohjelmia eri tilanteisiin. Sieltä löytyy metsästysohjelmaa,
Niin, siis Sami, siinä mä keskeytän, eli silloin siellä on niinku se kuulee. Joo, kyllä. Kuulevat kuulosuojat. Kyllä, joo, kuulevat kuulosuojat. Sieltä löytyy sitten, jos käyttää radalla ampumassa, niin siihen erilaista ohjelmaa. Joo. Ja savikiekkoihin erilaista. Osuuko siellä paremmin sitten, kun ottaa se oikea ohjelma? Totta kai. Aivan loistava värkki muuten. Sitten siellä on induktiokela rakennettu tänne myös. Joo. Tarkoittaa sitä, että saadaan kaulasilmukan kautta toimimaan metsästysradio siinä. Vaihtoehtoisena toimii myös induktio Bluetooth-silmukka, milloin saadaan puhelimella esimerkiksi yhteyttä. Eli nyt kun mäkin käytän, vaikka mulla on cello niin kuin radiopuhelimena esimerkiksi, nyt mä oon käyttänyt jotakin Bluetooth-kuuloketta, niin mä saan sen kautta tulemaan sen tonne. Joo. Tangentti sitä erikseen vaan. Bluetooth-silmukalla vaan. Joo. Toimii kuulokoje paristoilla, sieltä aukeaa paristoluukku, kun on 13 paristo. Paristo kestää 2 viikkoa suurin piirtein. Niin yhtä soittoa. Yhtä soittoa. No. Se on ilmasinkki paristo, siitä ottaa teipin pois, niin se alkaa luovuttaa virtaa. Aivan. Ja nyt sitten niin näihinhän saa siihen samaan silmukkaan, missä Bluetooth on, niin 3,5 mm plugiin niin kuin radiopuhelin. Kyllä, siinä niin. Tässä on. Joo. Siinä tulee mukana passiivisuoja myös, minkä voi laittaa kiinni, jolloin vaimennus on 130 desibeliä. Joo. Ai ai, no sitten tulee siihen kaikkein mukavimpaa, että näissähän nämähän ei ole mitään ilmaisia. Ei mikään ole ilmaisia. Ei edes edukkaitakaan, mä tiedän, mutta ne on varmasti sen hintansa arvoisia. Mikä on suurin piirtein hintaluokka, missä on? Messuhintaan 880 euroa. No okei, ettei ihan hirvittävän kauhean pahaa. Niin. Normaali hintaan 1100. Joo. Siihen tulee se normaali kaulasilmukka mukaan tähän. Se Bluetooth maksaa sitä jotakin. Bluetooth on erikseen. Joo. Korvasta mallia. Kyllä. Kauan kestää siitä, kun ne saa käsiin? 4-6 viikkoa. Eli jahtikaudeksi, kun mä tämmösiä ajattelen, niin se pitäisi niin kuin heinäkuun puolesvälissä suurin piirtein. Kyllä. Pari viikon päästä, kuukauden päästä viimeistään. Niin. Joo. Onko teillä missä päin toimipisteitä? Meillä on Helsingissä. Jyväskylä, Tampere, Turussa. Mutta mä oon Turkuun nykyään. Turussa nykyään asustelen myös osittain. Niin. Joo. Ootko sä mistä päin? Joo, tuosta Helsingin pisteessä on. Asia selvä kuule. Ja se kuppi kuulottaa, siis kuppi kuulotti, mitä nyt onkaan, niin kesällä kuumat. Painaa. Se on vähän edessä ja niin edespäin. Sitten kun pitkään pitää niitä, niin ne myös rupeaa painamaan. Kyllä. Ja sitten kun aina pitää ottaa pois, ja, että vaikka ne on kuulevat kuulosuojat. Kyllä. Niin pelkästään jo niinku lakkia vaihat tai pipua jotakin teet, niin aina ne on edessä. Kyllä ja, ne on ja pyssyn edessä. Niin, ja joka paikassa ja niin edespäin. Niin tämmöset. Saa pitää koko ajan. Kyllä. Aamulla lähtee ja seuraa vähän viikon päästä pois. Niin. Sen verran ne toimii. Niin. Kyllä. Hienoa, kiitoksia. Tämä oli valaiseva esittely aiheesta. Ja sittenhän varmaan löytyy ihan semmoista perus, ei mitään tekniikkaa. Kyllä. Vaan ihan vaan... Löytyy ihan passiivisuojaa myös. Ne on selvästi edukkaampia. Ne on sitten 200 euroa. Ei se kyllä, että kannattaako enää edes ostaa niinku... Motonetistä 20 kuulosuojaa. Ei hyvä näitä. Nuohan on ikuiset niin sen jälkeen, kun ei vaan hukkaa niitä. Kyllä, ne on aika lailla. Kyllä. Kiitoksia. Kiitoksia. Otan mikin tuosta ja mä lähden seuraavalle osastolle. No niin. Morjesta. Ollaan kahvin kanssa mukaan. Näin no. Sitten mennään vielä tonne Repon osastolle. Toivottavasti äitille. Jos te haluatte YouTubeen, niin pääsee. No niin. Mitä sulle terveisiä jollekin? Ei ole terveisiä. Ei ole terveisiä äitille tällä kertaa. niin. Nyt ei muuta kuin kiertämään jokainen osasto. Ja käydä aina välillä ottaa välipalaa ja joo. Sitten huomenna tuli ostettua liikaa tavaraa. Kyllä me sitä ollaan tehtykin jo. Niin, että hyvin menee. Joo, mennään. Se ei vielä kantamuksia kovin paljon. Ei välipalaa ollaan otettu. Niin, semmosia isompia välipalaa. Menkää jatkamaan. Joo. Hei hei. Täällä on näköjään sen verran hauskaa toimintaa jo, että välipalaa on tullut otettua. Ja mistä mä täältä luikkaisin välistä, niin on kovaa messumeininkiä. Hommat on just sellaisia kuin messulla, muullakin messulla oli. Että ei ollutkaan mikään yllätys. Joo, eiköhän tämä ala olemaan tässä tämä meidän osuus sillä tavalla, että mä lähden takaisin Turkuun ja ehkä voisi ehtiä vielä hukkijahtiin tuossa pari päivää aikaa, niin näin me tehdään. Niin lopetellaan, kuulkaa tähän tämä touhuja. Käydään nyt vielä kuitenkin sanomassa tuolla heippa ikään kuin. Hei niin terve. Terve. Sä kerkesit tänään vielä tänne. Joo, kerkesin. Hyvä.
Me ollaankin sun kanssa enemmän justiin niin kuin näitä asioita hoidettuna. Ollut loistavaa palvelua aina. Se on hienoa, se on hienoa. Meneekö sinä olla täällä joko loppuviikon sitten vai? Joo, kyllä. Suunnin tänne sitten illasta kotiin. Se on hyvä, nimittäin tämä muu porukka näyttää olevan väsynyttä jo. Kyllä. Sulla on virtaa, eikö niin? Loistavaa, loistavaa. Hieno juttu. Saanko mä lähteä kotiin jo? Ei. Saan. Ei. En mä täällä töissä. Ei vaan, mutta voit olla mennyt viihdyttä. Ei, mun on pakko lähteä, nimittäin mun pitää lähteä kuntosalille. Sitten mä ajattelin mennä terassille syömään oikein hyvän salaatin totta kai. Ja vettä. No se on hyvä. Se on mun suunnitelma. Vesi on hyvä. Sanotaanko me hei hei nyt? Mä olin sanonut hei hei. Hei hei. Hei hei.